Kuntavaalit käydään 4 vuoden välein ja tänä vuonna on taas aika äänestää uusi johto Suomen kuntiin ihan tavallisista ihmisistä. Vaalit voi tuntua aika kaukaiselta asialta ja onko sillä edes väliä, kuka siellä valtuustossa istuu kahvia hölkkimässä? No on! Vaikka sitä ei äkkiseltään tulisi ajatelleeksi, niin kunnan ja kaupungin valtuustossa päätetään tosiasiassa ihan meitä kaikkia koskevista arkisista asioista. Kuten siitä, paljonko paikallisliikenteen lippu tai kuukausikortti maksaa ja kuinka myöhään julkiset kulkevat. Esimerkiksi pienissä kaupungeissa tai maaseudulla joukkoliikenne ei ole niin iso asia. Mutta kunnissa päätetään myös muista tärkeistä asioista. On esimerkiksi se, että kuntalaisilla on mahdollisuus liikkua. Kannattaa siis äänestää AMIS-näkökulmaa. AMIS-näkökulmaa!